Annetaan kaikille mahdollisuus omiin unelmiin ja tekemisiin. Kaikki ruoka pitää hyödyntää, koska sitä ei ole haaskattavaksi. Kaikilla olisi oikeus saada apua, kun sitä tarvitsevat. Jos jokin painaa mieltä ja kertoo sitä vanhemmalle, niin olo helpottuu. Kaikilla olisi hyvä olla koulussa ja kaikille samat mahdollisuudet päästä opiskelemaan. Kaikki voivat olla kavereita yhdessä. Mikään ei ole sellainen harrastus tai ammatti, jota tytöt tai pojat eivät voisi harrastaa. Jokainen voi olla oma itsensä. Tykkään juoda vettä ja hyvä juomavesi on sellaista, jonka juonnista ei tarvitse pelätä sairastuvansa. Valmistetaan luontoa säästävillä tavoilla energiaa. Luontoa säästävillä tavoilla saamme vähennettyä ilmastonmuutosta. Kehitysmaihin pitäisi järjestää työpaikkoja ja koulutusta. Suuret valtiot voisivat vaikka lannata rahaa kehitysmaihin työpaikkojen perustamiseen. Rahaa voitaisiin muutenkin jakaa tasaisemmin kaikkien ihmisten kesken. Tehdään heti alusta asti kaikki kunnolla, niin ei tarvitse myöhemmin korjailla. Ketään ei tuomittaisi ulkonään, varallisuuden, kulttuurin, seksuaalisen suuntautumisen tai vaikka vaatetuksen perusteella. Kerro luotettavalle aikuiselle kiusaamisesta. Kaupunki ja yhteiskunta ovat kaikille turvallisia ja yhteiskunnassa kaikki voivat olla omia itseään. Kaupungissa ei olisi liian kallista asua ja olisi laajat mahdollisuudet harrastaa ja viettää aikaa. Kohtele nallea hyvin, ettei se mene rikki. Jos nalle menee rikki, käytä se jotenkin hyödyksi. Mä en halua, että tulevaisuudessa ilmasto on likainen. Mä haluan auttaa ilmaston pysymistä puhtaana ja olla järkeä. Mä haluan auttaa ilmaston parantamisessa, sillä silloin kaikilla on parempi olla, eikä eläimetkään kuole sukupuuttoon. Meret säilyttävät sinisyytensä ja saamme nauttia sadepäivistä, eikä meidän tarvitse vaivaantua merien sottaisuudesta. Saamme nauttia planeettamme hiljaisesta, puhtaasta ja välillä sumuisesta luonnosta, jossa eläimet voivat hyvin. Kenenkään ei tarvitse pelätä avun hankkimista väkivallalta. Kaikki saavat apua tarpeensa mukaan. Haltittomuutta ei tarvita. Yhteistyö on hienoa. Voi toimia yhdessä muiden kanssa maailman parantamisessa.